7. luokan 18. luku, ensimmäinen maailmansota, osa 1, sodan syttyminen. Väliotsikko, suurvallat liittoutuvat ennen sotaa. Ensimmäisen maailmansodan syntyyn vaikutti voimakkaasti kaksi suurta ismiä, imperialismi ja nationalismi. Euroopan kolme suurvaltaa, Iso-Britannia, Ranska ja Saksa, kilpailivat 1800-luvun lopussa ja 1900-luvun alussa siirtomaista. Saksa oli jäänyt jälkeen muista, koska se yhdistyi vasta vuonna 1871 ja koska pääministeri Bismarck ei pitänyt siirtomaiden hankkimista tärkeänä. Kun Bismarck erosi, Saksa tuli uutena kilpailijana mukaan hupenevista vapaista siirtomaista. Sen ongelma oli, että parhaat palat oli viety. Niihin pääsi käsiksi vain, jos nykyinen siirtomaa-isäntä luovuttaisi siirtomaan Saksalle. Nationalismin hengessä jokainen valtio pyrki olemaan mahdollisimman vahva. Voimaa mitattiin nimenomaan sotilaallisena voimana, joten armeijoita ja laivastoja kasvatettiin yhä suuremmiksi ja suuremmiksi. Teollisuustuotanto ja uudet keksinnöt sekä käyttöön otettu asevelvollisuus mahdollistivat entistä suurempien armeijoiden ja tehokkaampien aseiden valmistuksen. Koska asevarustelu oli kallista, valmius aseiden käyttöön kasvoi, koska ei haluttu kalliiden investointien menevään hukkaan. Iso-Britanniassa kammoksuttiin etenkin Saksan laivaston varusteluohjelmaa, koska merten herruutta pidettiin olennaisena osana brittiläistä imperiumia. Laivaston rakentaminen tuli mahdolliseksi, kun yhdistyneen Saksan teollisuus ohitti tuotantomäärissä Iso-Britannian. Bismarckin aikana Saksa oli pitänyt Venäjää tärkeimpänä liittolaisenaan. Nyt Saksa kuitenkin liittoutui Itävalta-Unkarin ja Italian kanssa. Saksan asema kyllä vahvistui tällä toimenpiteellä, mutta herätti myös pelkoa. Niinpä edellisen sodan häviöstä katkera Ranska tarjosi liittoa Venäjälle. Tällöin Saksaa kyettiin uhkaamaan sekä idästä että lännestä. Kun vielä Ranska ja Iso-Britannia pääsivät sopuun siirtomaista ja Venäjä ja Iso-Britannian välit saatiin kuntoon, oli Euroopassa kaksi toisilleen vastakkaista liittokuntaa. Molempien liittokuntien periaatteena oli, että hyökkäys jotakin liittokunnan jäsentä vastaan toisi muutkin mukaan sotaan. Suurvaltojen välit olivat kiristyneet pitkin 1900-luvun alkua ja sota oli ollut lähellä syttymistä useampaakin otteeseen. Kipinä, joka lopulta sytytti ruutitynnyrin, leimahti Itävalta-Unkarissa. Itävalta-Unkari oli laajentunut Balkanilla Serbian kustannuksella. Kesäkuussa 1914 Serbialle aiemmin kuuluneen Sarajevon lähistöllä pidettiin sotaharjoitukset, joita tarkastamaan saapui keisarin kruununperiä arkkiherttua Franz Ferdinand. Serbian vanhojen rajojen palauttamista ajanut terrorijärjestö onnistui murhaamaan arkkiherttua ja tämän vaimon. Bosnian serbiopiskelija Gavrilo Principin ampumat kaksi pistolilaukasta tunnetaan nimellä Sarajevon laukaukset. Raivostunut Itävalta-Unkari vaati Serbiaa vangitsemaan ja luovuttamaan salaliittoon osallistuneet. Kun tähän ei suostuttu määräaikaan mennessä, Itävalta-Unkari julisti sodan Serbialle. Väliotsikko. Valot sammuvat Euroopassa. Suursodaksi konflikti laajeni liittoumien vuoksi. Venäjä oli perinteisesti tukenut ortodoksiuskoista Serbiaa, ja niin nytkin. Venäjä päätti julistaa armeijansa liikekannalle panon, koska se halusi tukea liittolaistaan. Myös Ranska oli varmuuden vuoksi siirtänyt joukkojaan Saksan vastaiselle rajalle. Niinpä Saksa katsoi tullensa uhatuksi. Saksassa laskettiin, että Venäjä saisi suuren armeijansa hitaammin liikkeelle pitkien välimatkojen, huonojen kulkuyhteyksiensä ja hallinnon yleisen tehottomuuden vuoksi. Niinpä Saksa päätti hyökätä Ranskaan, kukistaakseen sen ennen kuin Venäjä ehtisi siirtää riittävästi joukkojaan hyökätäkseen. Hyökkäys tehtiin Belgian kautta, koska tarkoituksena oli kiertää Ranskan armeijan pääosat ja edetä sitä kautta Pariisiin. Iso-Britannia liittyi sotaan, koska se oli Ranskan liittolainen ja koska se oli luvannut puolustaa Belgian koskemattomuutta. Elokuun 1914 alussa liittokunnat olivat sodassa keskenään. Iso-Britanniaa, Ranskaa ja Venäjää sekä niiden liittolaisia kutsuttiin ympärysvalloiksi, kun taas Saksa ja Itävalta-Unkarin liittolaisineen muodostivat keskusvallat. Italia kieltäytyi noudattamasta liittosopimustaan Saksan painostuksesta huolimatta ja pysytteli puolueettomana vuoteen 1915 saakka, jolloin ympärysvallat lupasivat sille riittävän suuret korvaukset sotaan liittymisestä.
Euroopan valtasi ennennäkemätön innostus sotimiseen. Etukäteen valtaa pitävät olivat pelänneet työväestön lakkoilua ja asepalvelukseen kutsuttavien kieltäytymistä. Nyt reserviläiset liittyivät joukko-osastoihinsa riemumielin ja vapaaehtoiset ilmoittautuvat armeijaan ennen kuin heidät ehdittiin kutsua riveihin. Hurraavat kansanjoukot kukiittivat sotilaita ja saattoivat joukko-osastoja juniinsa elähdyttäviä lauluja laulain. Sodan uskottiin olevan ohi ennen syksyä. Kuva 1. 1900-luvun alussa modernein ja voimakkain asejärjestelmä oli taistelulaiva. Saksa ja Iso-Britannia varustivat kilpaa yhä suurempia ja voimakkaampia laivoja. Kuvassa brittiläinen mainekkaan Dreadnought-luokan taistelulaiva HMS Hercules. Kuvan lähde Imperial War Museum. Kuva 2. Kaksi laukausta, 16 miljoonaa kuollutta. Kuvassa Sarajevon laukaukset ampunut Gavrilo Princip poliisin pidättämänä välittömästi salamurhan jälkeen. Princip yritti surmata itsensä, mutta ei onnistunut. Hän kuoli sodan aikana itävaltalaisessa vankilassa. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 3. Kartassa Euroopan liittokunnat ensimmäisessä maailmansodassa. Kuvan lähde Jussi Kämäräinen. Kuva 4. Kuvassa saksalaisia sotilaita kuljetusvaunussa matkalla länsirintaman sotaan vuonna 1914. Tässä vaiheessa kaikki osapuolet odottivat lyhyttä sotaa ja niinpä vaunun kylkeen on kirjoitettu esimerkiksi matkalla Pariisiin. Kuvan lähde Wikipedia. 18. luvun ensimmäinen osa päättyy.